bouncea. Okei. Patu hiukan kiukuttaa, kun pitäis luopua kinkusta ja tavoitella niukkuutta. Kumpa empatia riittäis vaksujakin kasvuun saattaa kiinnostaa. Et kenen vika olikaan, kun yhä tava soditaan. Voitaisko mieluummin rakentaa vaikka riukuaitaa vanhan kansan tapaan? Nää perinteet arvokkaat, kun parin kanssa haudassa makaa. Meidän pitäis päästä äkkiä takas luonnon ääreen. Huomais sitten mihin kaikki palaa ja mikä on tärkeet. Oispa sille avoimempi luontosuhde, että tuhlarikki tajus niissä 60% vettä. Onko kaikki sinulle vain omaisuutta? Mä haluun metsää muuttaa, mutta en saa tilaisuutta. Kot kaikki metsät on puuta. Kela misantropiaa. Miksi on niin paljon ihmisiä? Kaipaan sukupuutto kuolleita eläimiä. Maketa utopiaa, sitä ja hullui unelmia. En tiedä, mistä nää ajatukset tulee. Mä oon sulalavaa ja crème brûlée. Malata värit tuuleen, malata värit tuuleen. Mut ehkä Mersun miehen suonis virtaa mikromuoviin. Ei silloin huolia. Miks mun pitäis luopua, kun sulla on aina lisää? Mitäs uutta täällä on? En tiedä, no ostetaan se sisään. Sun kaikki materia vaan pinoutuu, mitä kehtaa toivoa ja enemmänkin. Maailman herkkä tasapaino vinoutuu, mut makaa yksin hänkin. Keinotteko se valo hohtees? Google Maps kertoo koska olla kohtees. Jospa oisit säästäväinen, etkä tulevaisuuskitsa. Se pimittäisi muilta salaa, etkä heiluttelis vitsaas. Entinen ei tuu koskaan takas, tietty mä sen tajuun. Mut mites se yhtenä tulevaisuus, ei mitään vittu hajuu. Me voitais jo olla siellä, me voitais selviä vielä. Kun osattais omasta jakaa, silloinkin kun on massi mistä antaa. Jo. Onko kaikki sinulle vain omaisuutta? Mä haluun metsää muuttaa, mutta en saa tilaisuutta, kun kaikki metsät on puuta. Kela misantropiaa. Miksi on niin paljon ihmisiä? Kaipaan sukupuutto kuolleita eläimiä. Maketa utopiaa, sitä ja hullui unelmia. En tiedä, mistä nää ajatukset tulee. Mä oon sulalavaa ja crème brûlée. Malata värit tuuleen, malata värit tuuleen. Värit tuuleen maalaan mä. Ikitussilla sateenkaarin täkei, tuut vielä näkee. Ihminen on vaan karvaton peto. Itse rakennetus häkissä se itsensä etoo. Koita selviä vielä. Tehdään se yhdessä. Käy raskaaksi tää muuten, jos kaikki tekee vaan niinku yksin. Kiitos. Joo, tää on ollut mullekin tosi henkilökohtainen matka tää musiikin tekeminen ja seuraavaksi tulee biisi, joka kertoo siitä, että mä oon leipannut ihan vitusti pullia. Laitetaan pyöriin. Joo. Mä oon makee jäbä. Herkullinen. Joo. Mä oon makee jäbä. Joo. Mä oon makee jäbä. Herkullinen, helposti lähestyttävä. Mä oon jokaisen isoäidin lempivävy ja sunkin mummin paras ystävä.
Mummo tykkää kun laittaa kardemummaa ja niin tykkäät säkin kun pääset haukkaan mun pullaa. Sä voit tehdä säkeitä sun säkeistä, mä kestä. Jeesus teki pullaa vedestä, mut ei kukaan tuu himoitse niitä. Vaikka ootkin istyn peku koiran luustansa. Silti jengi seuraa kuolla valvevan painavana roikkuvia pullapusseja. Mä oon makea, suussa sulava pullapoika. Maista mun puustii, sokerilla kuorrutettu, levitä voita. Joo, kaneli, sirottele sitä. Pullat on parhaita lämpiminä. Rullaan, laitan uuniin pullaa. Tää on mun duuni, ei huoli. Jos edessäsi on meitsipulla, niin eipä ehkä paljon murheita oo sulla. Jos edessäsi on meitsipulla, niin eipä ehkä paljon murheita oo sulla. Joo. Lämpimäisiä höyryävä kumiherkkuja, meikä poika nuolee mukaan elisi sormia. Tarjonen pöytiin vaan parasta laatua, koska oon kohtelias ja haluan sua palvella. Sä taas ansaitset vaan parasta kohtelua, oot tän pullapojan oma kuuma kuningatar. Ja saat vaikka kaikki rusinat mun pullasta, baby. Joka eri saaressa suut laitan makeeksi. Voit kutsua mua sun sokerirakeeksi. Mut mis mä herkullisen pullapojan löytä? Saattaa olla, et mun täytyy kiinni köyttä. Tai karkaan tältä saarelta iän ikuisia pullahaaveita. Pullahaaveita. Iän ikuisia pullahaaveita. Ja mä oon makee jävä, suussa sulava pullapoika. Maista mun puustii, sokerilla kuorrutettu, levitä voita. Joo, kaneli, sirottele sitä. Pullat on parhaita lämpiminä. Rullaan, laitan uuniin pullaa. Tää on mun duuni, ei huoli. Jos edessäsi on meitsipulla, niin eipä ehkä paljon murheita oo sulla. Jos edessäsi on meitsipulla, niin eipä ehkä paljon murheita oo sulla. Joo. Parhaat korva puusti täältä, vain parhaat päältä. Eikä tarvii ees vatkata munia, pullapoika aiheuttaa märkiä unia. Höyryävä korva puusti, sit sulle tarvitsemas boosti. Ja laitetaan taikkina vitusti leijereit. Maailman täynnä kaikki pullamössy playereit. Mut täällä perin ei voi olla taikkina, niin sopiva. Ei se tulla liian kova, vaan sopivasti pehme, niin kuin meikäkin. Tottunut treenaava juuri tarpeeksi. Syön enemmän kuin herkkuja kuin juoksemat olla. Mut jos luoksees mä juoksen, voit olla varma, et reposta löytyy pussillinen parhaita pullaa. Joo. Mä tuon pullat, mä tuon ne herkut, niinku kelis, mut ei milkshake vaan pulliin. Mä oon makee jäpä, sussa sulava, maista mun puustii, sokerilla kuorrutettu, levitä voita. Joo, kaneli, sirottele sitä. Pullat on parhaita lämpiminä. Rullaan, laitan uuniin pullaa. Tää on mun duuni, ei huoli. Jos edessäsi on meitsipulla, niin eipä ehkä paljon murheita oo sulla. Jos edessäsi on meitsipulla, niin eipä ehkä paljon murheita oo sulla. No, parhaat korvapuustit. Mä oon leipannut satoja, jopa tuhansia pullia. Joten mä tiedän mistä puhun, kun mä sanon, että Kande aina välitettiin eteensä sellainen oikein mehukas korvapusti, niin se on rapea kuori, mut kostee sisältä. Kyllä sä tiedät. Ja. Mä tuon ne pullat. Mä tuon ne herkut. Laittaa uuniin. Tää on mun duuni. Vähän sunnuntaita. Sisältää hiivaa ja maitoa ja sitten sekoitellaan. Äiti laittaa myös kananmunia. Sunnuntaina onnistuu aina. Niin. Siinä on tämmöstä juoksevaa margariiniakin. Hei, mitä taikina nousee? Sä nyt hehkuat. Kaipaat itse. No kun mä nyt oon tämmönen pullapoika. Osataan se tehdä, kun mä kerron, mitä äiti tekee. Oot sä sitten aikamoinen. No niin onkin. Erilainen mies. En tiedä ketään muuta suomalaista.
laista, joka räppäisi siitä, että minkälaista on kasvaa poika niin, et susta leivotaan naista. Voin kertoa, että se oli aikamoista. Sit samasta ristiriidasta johtui monipohjakosketus. Ei tehnyt musta muotin mukaista kasvatus. Kasvoin kilosta kauniisti kierro, eikä aivan täysin joutunut edes mieroon. Sukupuolin rooli latautuu kiinni, sukupolvet jotka skarppina latautuu. Musta on kasvanut 30-vuotiaana pojasta mies. Tyypit, jotka nuoresta asti muuttuu ties. Et en mä nähnyt itselläni tulevaisuutta. Nyt voi aikuisuuden läpi katso kohti mun vanhuutta. Old man. Mä oon mieluummin erilainen mies kuin kuoleman varjo. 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 Ei ollut vaihtoehto, otin mitä yhteiskunta tarjoaa. Pakko sterilisaatio tai sua ei oo. Valitse nainen tai mies ja mee tän systeemin mukaan. Mut jos et oo mies, niin kuuntele kun sua duunissa kukaan. Tai jos ootkin vääränlainen mies, voit päästä tappalistalle mukaan. Ja onks vähän lapsellista läppää? On aika hyvä kaiken aina selittää. Ja on vaan ihan tavallinen hyvä jäbä. Mut ei koskaan toksisen maskuliinisuuden ilmentymä. Ha! Mä oon mieluummin erilainen mies kuin kuoleman varjo. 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 Ei ollut vaihtoehto, otin mitä yhteiskunta tarjoaa. Kävin Tukholman kaduklinikalla selittämässä itteeni. Toivoin niin vitun kova, et oisin tarpeeksi mies, et mä täyttäisin kriteerit. Mun aivot on aina ollut samat, mut mä en tunnistanut peilistä itteeni. Parin testovuoden jälkeen tajusin, että hei, mähän oon ihan vitun ok sittenkin. Kaikki myötätunto niille, jotka joutuu miettimään näitä samoja. Ja vaaditaan niihin MT-palveluihin heti enemmän varoja. Jos oot joku vitun portinvartija, niin mieti please useampi kerta. Ennen kuin joku nuori joutuu hyllylle, niin sanotulle jäähylle ventaa. Eikä saa hormonihoitoja aloittaa, tai vaikka juridista sukupuolta, mikä oikeesti vois auttaa ole sinun itsensä kanssa. Eikä tarvi itsensä muihin vertaa. Haluat tanssia, voita tanssia kaikkien transveljen siskojen kanssa. Mä oon mieluummin erilainen mies kuin kuoleman varjo. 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 Ei ollut vaihtoehto, otin mitä yhteiskunta tarjoaa. Sukupuolen korjausprosessi, siinä vasta sanahirviö. Mä halusin vaan tulla itekseni, ei se oo mikään outo ilmiö. Tavallisia asioita, kaikki me vuodetaan verta. Vaikka onkin hiton kiitollinen, mut loppumenkat on sillä lailla etuoikeutettu, et tiedä mihin mut on etuoikeutettu. Mieluummin erilainen mies kuin kuoleman varjo. Mä oon mieluummin erilainen mies kuin kuoleman varjo. Mieluummin erilainen mies kuin kuoleman varjo. Mieluummin erilainen mies kuin kuoleman varjo. Kiitos. Tuntupa se henkilökohtaiselta, mutta tästä lähtee. Paljon kiitoksia. Mukavaa iltaa kaikille. All right, so